antaa sinne vähän tilaa ja niin kun tehdä tämmönen pieni uuden vuoden reset ja laittaa pois semmoista, mitä mä en oikeasti tarvii tai on mennyt pieneksi tai muuta. Niin tänään me siivotaan mun vaatekaappi. Joo, tässä on niinku tää puoli, missä on nämä vaatteet tälleen. Tuolla on kaikkea kesäjuttuja, sitten housut ja on siinä vähän jotain muutakin. Sitten tuolla on silleen paidat, teepaidat, hupparit, sukat, alusvaatteet, tämmöiset. Ja sitten tuolla on kaikkia vaatteita, sukkahousuja. Sitten täällä on vaan kaikkia sekalaista, jos on niinku vanha joulukalenteri. Ja sitten tuolla on niinku laukkuja ja tommosta, niin sekin pitäisi järjestellä. Ajattelin, että tyhjennetään kaikki ja käydään sit läpi näitä. Mä en edes niinku tiedä, mitä mulla voi olla näin paljon vaatteita. Ja kun tässä ei edes oo niinku ihan kaikki vielä, niin mun pitää kyllä eka todellakin käydä nää läpi ennen kuin tyhjentää vielä noikin tosta. Joo, tää on semi uusi pidän. Mä siis teen kasan, että tonne mä heitän mitä mä pidän ja tonne en. Ja sit johonkin tähän mä jätän silleen, että mitkä on ehkä. Tosi perushyvä huppari, mulla ei oo muuta tämmöstä, niin pidän todellakin. Perusvalkoinen iso teepaita, pidän. Olivian teepaita, pidän. Toinen Olivia Merch pidän, ja nää on tosi hyviä silleen just kotipaitoina ja tämmösinä. Sitten tää on silleen ehkä, koska tää on vähän pieni, niin tää on nyt ehkä pinossa. En oo jostain sitä pitänyt tätä pitkään aikaa, mutta tämähän on kiva. Perusvalkoinen toppi. Tässä on kyllä vähän jotain liikaa, mutta kyllä mä tätä silti kotona käytän. Vaaleanpunainen toppi, pidän. Olivia Rodrigo-paita. Mä oon käyttänyt tätä ehkä kerran, niin mä sanon, että en pidä. Mä varmaan laitan tän johonkin Vinteriin tai lahjoitan tai jotain. Joo, en kyllä tuu pitää tätä. Tällainen Disney-paita työpaitana. Sopii, joten pidän. Sitten tällainen violettipaita. En mä tätä oo pitänyt tosi pitkään aikaan, en mä tätä pidä. Tämmönen pilkkupaita. En oo käyttänyt hetkeen, mut kyllä mä tätä saatan vielä käyttää, joten pidetään. Sitten joku tämmönen punainen pitkähiainen tai vähän kropattu ja tälleen. Muistan, että tää ei ehkä pittaa oikein. Ja mä en tykkää sellaisesta väristä, niin en pidä. Vaaleanpunainen pitkähiainen, pidän. Pinkki iso teepaita, pidän. Keltainen teepaita, pidän. Toinen keltainen teepaita, josta mä oon leikannut tän kaula-aukon, mutta kyllä mä pidän tätä. Sitten tällainen vaaleanpunainen neule. Tää on ihan sikapieni. Joo, en kyllä tuu pitää tota. Tumman singon teepaita, jossa on tommonen vähän neliömäisempi kaula-aukko. Kyllä mä tätä vielä varmaan pidän. Okei, mä oon kyllä varma, että mä laitan tän nyt johonkin Vinteriin tai jonnekin, koska en nyt tota käyttää. Sitten tummanpunainen pitkähiainen käytän. Siinä on vähän ärsyttävän niinku kireä tää kaula, mutta kyllä mä sitä käytän. Sitten tällainen kollege. Ja mun pitäis niinku omella tästä tää kaula-aukko vähän siistimmäksi. Niin mä laitan tän nyt tommoseen kasaan, että pitää korjata kautta ommella kautta muokata. Tällaiset kollarit, joissa on nää kireet täällä alhaalta. Musta tuntuu, että nää on silleen ihan sikakorkeavyötäröiset ja muutenkin jotenkin kuluneet, niin en kyllä tuu pitää näitä. Mä en tiedä, onks mä käyttänyt tätä kertaakaan. Ja musta tuntuu, että en tuu kyllä käyttää. Mä siis sain toi joltain niin ilmaiseksi. Tällainen keltainen kukkapaita. Tää on tosi sekä kesällä, niin pidän todellakin. Sitten tällainen kirpparilta joskus. Äiti osti tän mulle pienempänä. Hollisterin tämmönen pintake. Tai siis no, en tiedä onks tää pintake, mutta kuitenkin tämmönen vanha Hollisterin merkkiä huppari. Mä en oo käyttänyt tätä kertaakaan. Ja mä en tiedä, tuuks mä käyttää tän, niin tää menee nyt ehkä pinoon, sitä pitää miettiä. Toinen tämmönen kirpparilla ostettu joskus. Tämmönen Hollisterin vanha huppari. Ja tää on kyllä oikeesti se, mä en tiedä miksi mä en oo käyttänyt tätä kuvaa muutaman kerran. Skinny jeans. Tämmöset, mitkä nää on? Pillifarkut tai tämmöset kireet farkut. Ja nää on siis korkeavyötäröiset, niin mä en usko, että mä tuun kyllä ikin käyttää näitä. Ja silleen musta tuntuu, että mun on ehkä pakko säästää yhdet tiukat farkut, jos mä jostain syystä joskus haluan käyttää niitä, niin pitää katsoa, että mitkä ne on. Nää menee nyt ehkä pinoon. Ja siis en oo käyttänyt varmaan vuosiin. Tässä on toiset. Nää näyttää ihan sairaan niinku pieniltä, että nää taitaa kyllä lähteä. Sitten tällainen urheilumateriaali ja mustat perustoppi. Joo, käytän. Oh my god. Pulla on ollut tuolla meidän puolikasassa. Se yritti kaivaa. Straight. Malliset farkut. Ja nää on silleen niinku mid-waist. Ja mä jotenkin hirveästi tykkään näistä, niin nää ehkä lähtee nyt pois. Oi ja sit taas tää pikku söpöläinen meni tonne kaappiin. Mitä? Siis kaappiin tohon kasaan tarkoitin. Joo. Tää on aika uusi, niin tää kyllä saa todellakin jäädä. Sain vähän aikaa sitten tän ja sitten ton paidan, mikä mulla oli tämän videon alussa, niin yhdeltä
meidän tutulta. Saa jäädä. Siis tää on valkoinen hame, jonka mä oon siis ite tehnyt. En tuu kyllä käyttää. Tiukat farkut, ne lähtee pois. Musta tämmönen neulettakki. Tää on silleen, että kyllä mä sitä joskus saatan tarvita, niin en viitti heittää kyllä pois. Valkoinen hame. Joo, tää on ihan sikasöpö. Tuun käyttää kesällä. Sitten mustat farkkushortsit. Mun pitää varmaan testaa näitä jossain kohtaa, mutta mä en nyt jaksa. Niin ne on nyt ehkä pinissä. Ja nää on tosi korkeavyötäröiset ja en silleen ihan hirveästi tykkää, niin nää ehkä nyt lähtee. En oo käyttänyt pitkään aikaan. Flare-farkut. Ja niitäkään en oo hetken käyttänyt, mutta kyllä oikeesti tykkään näistä ja saa todellakin jäädä, koska mulla ei oo kovin monia tämmösiä. Oikeesti mä rakastan tätä pilkullista tämmöstä toppia tai mikä tää on. Mutta nyt on vähän liian kylmät säät tähän. Saa jäädä. Sitten mun äidin vanha mekko on pääpinossa. Tää on ihan supersöpö. Tässä on niinku tämmöset kivat yksityiskohdat. En oo vielä käyttänyt kertaakaan, mutta saa jäädä kyllä. Mikä nimi on? Bolero? Oisko? Mikä tää on? Mä en tiedä niinku, että näyttääkö sitä kunnolla, mut siis tämmönen, että tää niinku sormikaulasta ja näin. En oo käyttänyt siis kertaakaan. Tätä on mun äitin vanha. Tavallaan tää on kyllä ihan söppö. Mä en tiedä miksi mä en jotenkin osannut käyttää tätä. Ja katsoa, tuoks mä käyttää sitä. Sitten toinen mekko, tämmönen halterneck. Tosi söpö kesämekko. Tää on kans mun äidin vanha. Tän säästän mun äidiltä. Joku tämmönen niinku tummasiinen neule. Ja tää on siis tätä jotain Hampton Republic. Mä en oo kyllä käyttänyt tätä kertaakaan, niin mä nyt testaan tätä. Jotenkin musta kyllä tuntuu, että en mä tuu myöskään käyttää niin jatkossakaan, että tää taitaa nyt lähteä. Tämä vie tilaa mun kaapissa. Tosi leveät kollarit. Näistä tykkään, niin käytän ihan sika usein. Saa jäädä. Harmaat, leveät kollarit. Käytän semi-usein. Saa jäädä. Nää on mun oikeesti ihan lempifarkut. Nää on niinku Bershkan tällaiset putkat. Farkut. Nää on siis mä ostin nää Vinted-istä. Mä käytän näitä oikeesti varmaan koulussakin joka päivä. Matalavyötäröiset leveät farkut. Nääkin on tosi kivat. Ja tää ainakin saa kyllä jäädä. Tää on tosi söpö tämmönen, mikä tää on? Tulee vähän mieleen joku Mamma Mia vibes. Semmonen kreikka. Tää on kans söpö. En oo hetken käyttänyt, mutta eihän niitä nyt oikein pysty käyttämään muuta kuin kesällä, niin saa jäädä vielä. Sitten nää oli varmaan monet lempikollarit. Mutta näihin tuli siis reikä, kuten ehkä joku saattoi nähdä mun viime videosta. Niin tohon niin mä koitan vielä ommella. Mä haluan koittaa pelastaa nää. Nää on mun niinku lempi shortsit. Näistä nyt auennut nää taitokset, mutta mä siis tein nää noista kapreista, mitkä mä ostin Kirppikseltä. Niin näistä tykkään kyllä. Taas kerran mun äidin vanha kesämekko. Ja mä taisin saada tän joskus joltain ja tää ei oo ehkä ihan mun niinku tyyliä. Niin mä en kyllä nyt valitettavasti tuu käyttämään tätä, joten tää lähtee. Sitten tämmönen huppari. Ja mä itse asiassa oon unohtanut täysin, että mulla on tää, niin tää ehkä saa toistaiseksi jäädä. Jos mä en käytä tätä ollenkaan, niin tää lähtee. Joltain Kirppikseltä tämmönen hame. Tää on kyllä ihan söpö. Tää on kiva sit kesällä. Oli se kropattujen asioiden era, niin New Yorkeri joku tämmönen tosi lyhyt kropattu paita. En käytä. Tää on varmaan mun lempi niinku hame. Tämmönen pitkä maksihame. Todellakin jää. Mä sain tän joltain ja mä olin silleen, että jos mä en nyt käytä tätä tänä talvena tai siis jouluna, niin tää saa lähteä, niin en käyttänyt ja tää saa nyt lähteä. Käydään vielä nää läpi. Vähän nopeampaa kuin ne muut. Raidainen neule. Säästän. Musta perus pitkäikäinen. Säästän. Tummanpunainen neuletta. En tuu käyttämään. Löysin kirpparilla kerran tällaisen ihan sairaan söpön hameen. Ja mä en oo vaan jostain syystä käyttänyt tätä ja mua ärsyttää, koska tää on niin kiva. Niin silloin on vielä ensi kesäaikaa miettiä, että tuu käyttää. Sitten on tällainen kunnon glittermekko. Ja kyllä silleen, mä en oo varma. Mut ehkä mä säästän monet, jos tulee paniikki, et ei oo mitään laittaa, niin sitten on tämmönen mekko. Sitten tällainen off the shoulder paita. Ja siis mä en oo myöskään käyttänyt tätä ihan hetkeen, mutta kyllä kai tää saa jäädä. Perus tällaiset flare ekisit saa jäädä. Sille tuli joku. Sitten mä ostin Kirppikseltä tämmösen Adidaksen harmaan T-paidan. Mä ruokasin tätä silleen
tiukensin vyötäröltä ja tein tästä ison kaulaukon, niin tää on nyt ihan kiva. Niin joo, kyllä mä tätä käytän esim. Tanssissa ja tämmöisessä. Sitten mä ostin kerran Vintedistä tällaisen Subduelin tämmösen tummansinisen hupparin, niin tää on tosi kiva oikeesti. Joo. Sitten tämmönen todella kropattu mini-toppi. Tämmönen. Siellä se haukkuu. Ja mä en tuu tätä käyttämään todellakaan. Tää on ihan liian kropattu. Sitten on joku vanha tämmönen huppari, jonka äiti joskus osti jostain kirppikseltä. Ja mä en oo käyttänyt nyt tätä silleen oikeesti ikuisuuteen. Mutta mä vasta niinku muistin, että mulla on täällä, en mä ollut tajunnut. Niin mä en tiedä, pitäisikö mulla antaa tälle niinku mahdollisuus. Ehkä mä vielä säästän tän valkoinen perusneule. Tää on sepä. Säästän tosi leveät harmaat sorkut. Ja nää on niinku oikeesti tosi kuluneet täältä lohkeista. Niin laitan ne nyt ehkä pinoon, koska mä en oo käyttänyt näitä niin pitkään aikaa. Mä jossain vaiheessa käytin tätä siis varmaan joskus 5-6 luokalla tai joskus, niin en kyllä tykkää nykyään oikein, että joo se nyt lähtee. Toinen tosi kropattu musta paita, tai siis toinen oli hyvin vaaleanpunainen, mutta tääkin lähtee, mä en tuu käyttämään sitä ikinä. Siis mä olin alkuun heittämässä sitä pois, koska mä en oo käyttänyt tätä niin pitkään aikaa, mutta mä kyllä vielä säästän tän, että jos tulee kesällä semmonen, että haluan käyttää. Pieni tämmönen baby doll mekko. Tää on oikeesti tosi söpö, mutta tää on niin lyhyt, että tää on vähän vaikea käyttää. Niin mä nyt testaan, että onko se niinku ihan liian lyhyt. Siis tää on oikeesti kyllä tosi söpö. Tää on ihan söpö lyhyt, mut mietin, että ehkä mä voisin käyttää tätä housujen kanssa sitten kesällä, niin kyllä mä säästän tän. Mä laitoin nyt jo seuraavan vaatteen päälle, eli tämmönen sininen P-paita, jossa on pieni rypytys ja siis tää on tavallaan ihan kiva, mutta sitten mä en oo niinku ihan varma, että tulisiks mä käyttää tätä. Tää menee ehkä pinoon. Nyt se on ihan muutama juttu jäljellä. Tämmönen tumma-vihreä mekko, joka oli, tää oli mulla siis tyyli kutossuukainen päättäisissä, niin mä en usko, että mä tuon käyttämään tätä enää. Niin tää taitaa lähteä pois. Sitten tässä on mun ite tekemä koulussa. Tein tämmösen baby doll kesäpaidan. En oo vielä kerännyt käyttää tätä, koska mä tein tän nyt syksyllä. Yritän käyttää tätä ensi kesänä. Mun itse tekemä huppari. Mä en usko, että sen käyttää, niin tää ehkä menee pois. Sitten enää tämmönen joku urheilupaita, niin kyllä mä tätä varmaan saatan käyttää vielä. Mut mulla on jostain syystä noin 2, koska toinen piti olla tyyli mun pikkusiskolle, mutta se ei mutta se ei jostain syystä halunnut sitä, niin toinen kyllä lähtee pois. Ja mä 2 tarvii. Valmis pois menevien kasa ja sitten tossa on ehkä. Ja tässä on säästettävät vaatteet, niin nyt pitää vaan sitten urakalla laittaa nää kaappiin ja mietitään mitä tehdään näitten muiden kanssa sitten. Tässä on nyt valmiit pinot ja toi on menossa pesuun, niin nää pitäisi vielä saada sitten tänne mun kaappiin. Sain nyt nää vaatteet laittua tänne kaappiin, niin mä nyt järjestelen nää tässä ja nopeasti ja näytän sitten suoraan teille, että miltä näyttää tää lopputulos. Ja sitten katsotaan vielä noi. Ja sitten mä en tiedä mitä mä teen tälle kasalle. Okei, nyt on niinku muuten valmista. Täällä on farkut ja tässä on kollarit ja muut semmoset housut. Sitten tuolla takana on vähän semmoista, mitä ei niin paljon käytetä. Tuolla on kaikkia kesävaatteita. Sitten tuolla on vähän takana jotain neuleita ja teepaitoja. Tässä on pitkähiäset ja kollarit. Sitten tuolla on sukat ja valkkarit minää. Sitten tuolla pikassa on yövaatteet ja tuossa on sukkahousuja ja semmosia, mitä voi vaikka laittaa sitten talvella vaikka farkkujen alle. Ja tuolla on nyt laukut. Niin tää on nyt silleen valmis. Ja ainoastaan pitää laittaa noin tällaiseen säkkiin, niin mä sitten vähän myöhemmin mietin, että mitä mä teen niille, mutta se ei nyt tule tässä videossa, koska on jo sen verran myöhä, niin mä en nyt oikeasti jaksa. Niin joo. Mutta tässä oli nyt tää mun tämmönen vaatekaapin siivousvideo, niin kiitti jos katsoit tähän asti. Hän sitten ensi videossa ja tilaa vaikka se kanava, jos haluat.